Tiedostomuodot. Tietokoneissa ja älypuhelinlaitteissa luodaan ja avataan erilaisia tiedostoja jatkuvasti. Tässä näet, kuinka valtava määrä eri tiedostomuotoja on. Peruskäyttäjän on hyvä tunnistaa yleisimmät tiedostopäätteet. Tiedosto on yksittäinen tietokokonaisuus, joka voi sisältää esimerkiksi kuvaa, tekstiä tai videota. Kun klikkaat tiedostoa, tunnistaa koneesi tiedoston tyypin sen päätteen mukaan. Tässä esimerkiksi avataan kuvatiedosto, joka on JPEG-tyyppiä. Koneen käyttöjärjestelmä tunnistaa sen päätteen perusteella kuvaksi ja avaa sen ohjelmassa, joka osaa käsitellä kuvia. Tutustutaan seuraavaksi yleisimpiin tiedostopäätteisiin eri tiedostoryhmissä. Digitaaliset kuvat. Digitaaliset kuvatiedostot voivat olla joko bittikartta tai vektorikuvia. Bittikarttakuvat koostuvat pikseleistä, jotka ovat nähtävissä, kunhan zoomaat kuvan tarpeeksi isoksi. Kuvaa suurentamalla kuva niin sanotusti pikselöityy. Vektorikuvat sitä vastoin perustuvat matemaattiseen mallintamiseen ja kuvaa voidaan suurentaa rajattomasti kuvanlaadun siitä huonontumatta. Bittikarttakuvan suurentaminen tuo pikselit näkyviin. Vektorikuvaa suurennettaessa pikseleitä ei saa näkyviin millään, vaan kuvio on aina tarkkareunainen. Esitellään seuraavaksi digitaalisten kuvien yleisimmät tiedostotyypit. JPEG ja JPG. Häviöllistä pakkausta käyttävä kuvan tiedostotyyppi. Nämä kuvat ovat bittikarttagrafiikkaa, jolloin voimakkaasti suurennettaessa pikselit saadaan näkyviin. Tehokas pakkaus kuitenkin tekee kuvien tiedostokoosta pienen ja näppärän käyttää. Ja vaikka pakkaustapa onkin häviöllinen, on usein vaikea havaita silmin eroa kuvalaadussa verrattuna pakkaamattomiin kuvaformaatteihin. JPEG-muoto on yleisin tiedostomuoto digitaalisten kameroiden kuvissa. GIF. GIF on häviötöntä pakkausta käyttävä bittikarttagrafiikan tallennusformaatti. GIF-kuva pystyy samanaikaisesti näyttämään vain 256 eri värisävyä ja niinpä GIF-tiedostomuoto soveltuu parhaiten vähävärisen informaation esittämiseen. Vastineeksi tiedostokoko on pieni. GIF-kuvia käytetään laajasti edelleenkin internetsivustoilla. Pienten ja tarkkareunaisten kuvien esittämiseen GIF pystyy paremmin kuin JPEG. Tiedostotyypin hyvinä puolina on sen laaja tuki eri ohjelmistoilla ja mahdollisuus animaatioiden esittämiseen. Varsinkin ennen GIFejä käytettiin yleisesti internet-meemien tekemiseen. Nykyisin animoitujen GIF-tiedostojen käyttö on kuitenkin vähentynyt. Esimerkiksi WhatsAppissa esitettävät meemi-GIFit ovatkin oikeasti videotiedostoja, jotka vain näyttävät GIF-animaatioita. PNG. PNG on häviötön bittikarttagrafiikan kuvaformaatti. Tämä tiedostotyyppi kehitettiin aikanaan korvaajaksi GIF-formaatille, jonka käyttöä rajoittivat erilaiset patentit. PNG-tiedostotyyppi on täysin patenttivapaa ja kaikkien halukkaiden käytössä. Toisin kuin GIF-tiedosto, PNG-tiedostomuoto ei tue animaatioita. RAW-tiedostot. Digitaalisen kameran ottaman kuvan täysin pakkaamaton ja häviötön kuvaformaatti. Kuvamuotoon on tallennettu jokaisen kameran kennon pikselin saama kuvainformaatio. Tämä tekeekin tiedoston koosta ison, mutta vastaavasti mitään kuvatietoa ei ole hävinnyt. RAW-tiedosto on oikeastaan vain kattotermi useiden eri valmistajien eri pakkaamattomille tiedostotyypeille, joita on kymmeniä. Esimerkiksi Olympus käyttää ORF-muotoa ja Sony vastaavasti SR2 ja SRF-muotoja. RAW-tiedostotyypille ei ole olemassa standardia, jonka takia eri tiedostotyyppejä on suuri määrä. PDF. Tätä tiedostotyyppiä käytetään teksti- ja kuvatiedostojen julkaisemiseen, tulostamiseen ja painamiseen. Kuvat ja muu grafiikka toistuu täysin samanlaisena riippumatta ohjelmistosta.
Voit lukea PDF-tiedostoja internet-selaimilla tai vartavasten tätä tarkoitusta tehdyillä ohjelmilla, muun muassa Acrobat Reader. Voit luoda PDF-tiedostoja tavallisilla toimisto-ohjelmilla, kuten Microsoft Office tai LibreOffice. PDF-muotoon tallennettua tekstitiedostoa ei pysty enää tekstinkäsittelyohjelmalla muokkaamaan. Tämä ominaisuus tekeekin PDF-tiedostotyypistä erinomaisen esimerkiksi sähköisten esitteiden jakeluun. Tekstitiedostot. Tekstitiedostot sisältävät usein tekstin lisäksi erilaisia muotoiluja, kuvia ja linkkejäkin. Käydään läpi tavallisimmat tekstitiedostotyypit. TXT. Tekstitiedosto, joka sisältää muotoilematonta tekstiä, luettavissa yleensä kaikilla tekstinkäsittelyohjelmilla. RTF. Pelkkään TXT-tiedostoon verrattuna RTF-tiedostot sisältävät myös fontit, fonttikoot ja muita tekstin muotoiluasetuksia. Tämän formaatin etuna on, että useimmat tekstinkäsittelyohjelmat osaavat näyttää tiedostot oikein. Doc tai DocX. Microsoftin kehittämä ehkä tunnetuin tekstin tallennusformaatti, joka ei kuitenkaan avaudu kaikilla tekstiohjelmistoilla. Microsoftin Word-tekstinkäsittelyohjelmisto tallentaa tekstitiedostot oletuksena tähän muotoon. ODT. OpenOfficen ja LibreOfficen käyttämä tekstitiedostomuoto. Taulukkolaskennan ja esitysgrafiikan tiedostomuodot. Excel tallentaa työkirjat muotoon XLSX. Lisenssivapaan Open Document taulukkolaskentatiedostotiedostot ovat muotoa ODS. PowerPoint tallentaa esitykset muotoon PPTX. Open Document esitysgrafiikkatiedostot ovat muotoa OPS. Äänitiedostot. WAV. Äänitiedostotyyppi, joka on pakattu häviöttömästi. Käytetään yleensä äänen tallentamiseen. Tiedosto koko kasvaa nopeasti isoksi häviöttömyyden vuoksi. MP3. Äänitiedostotyyppi, joka on pakattu häviöllisesti. Tämä tiedostotyyppi soveltuu hyvin musiikin jakeluun internetissä sen pienen tiedostokoon vuoksi. Vaikka ääni onkin pakattu häviöllisesti, on usein vaikea huomata eroa hyvälaatuisen MP3 ja CD-äänen välillä. Nykyisin tämän tiedostotyypin merkitys on pienentynyt suoratoistopalvelujen yleistyttyä. AAC. Äänitiedostotyyppi, joka on pakattu häviöllisesti. AAC-tiedostotyyppi on paranneltu versio MP3:sta. Äänenlaatu on parempi. Videotiedostot. AVI. Hieman jo vanhentunut videotiedostojen tallennusmuoto. MPEG. Tämä on jo 1980-luvun lopulla standardoitu videoiden pakkaustapa. MPEG jakautui 5 eri alaryhmään, joista tunnetuimmat ovat MPEG-1, MPEG-2 ja MPEG-4. Äsken esitelty MP3-musiikkitiedosto perustuu juuri MPEG-1 videopakkaukseen. Ohjelmatiedostot. Yleensä tietokoneohjelma käynnistetään painamalla esimerkiksi työpöydällä olevaa kuvaketta. Tämä kuvake on linkitetty koneella sijaitsevaan ohjelmatiedostoon. Napsautuksen jälkeen tietokone aloittaa tiedoston sisältävän ohjelmakoodin suorituksen ja sovellus avautuu. Tällaisen ohjelmatiedoston tunnistat exe, pat, pif ja com-päätteistä. Pakatut tiedostot. Tiedostojen pakkaamisella voidaan useat yksittäiset tiedostot pakata yhteen tiedostoon, josta ne voidaan tietysti myös tarvittaessa purkaa. Tunnetuimmat pakattujen tiedoston päätteet ovat zip ja rar. Tiedostojen pakkaamiseen ja purkamiseen tarvitaan oma ohjelmansa. Esimerkkinä mainittakoon WinZip ja WinRAR.